4. Neljä. U školi. Koulussa. Gdje smo mi? Missä me olemme? Mi smo u školi. Olemme koulussa. Imamo nastavu. Meillä on opetusta. Ovo su učenici. Nämä ovat oppilaat. Ovo je učiteljica. Tämä on opettaja. Ovo je razred. Tämä on luokka. Što radimo? Mitä me teemme? Učimo. Me opiskelemme. Učimo jezik. Me opiskelemme uutta kieltä. Učim engleski. Minä opiskelen englantia. Učiš španjolski. Sinä opiskelet espanjaa. On uči njemački. Hän opiskelee saksaa. Učimo francuski. Me opiskelemme ranskaa. Učite talijanski. Te opiskelette italiaa. Oni uče ruski. He opiskelevat venäjää. Učiti jezike je interesantno. Kielten oppiminen on kiinnostavaa. Želimo razumjeti ljude. Me haluamme ymmärtää ihmisiä. Želimo razgovarati s ljudima. Me haluamme puhua ihmisten kanssa.